Häh? Niin, tein mainoksia, koska... Niin. Eihän näitä voi... Niitä saisi laittaa tuonne takasytykkeeksi. Niin. Siinä on Maisa. Niin. Täällä on patti. Näette varmaan heikosti, mutta siinä on tommonen kohta. Se pitää leikata pois. Haetaanpa sakset ja katsotaan miten hän reagoi. Tää Maisa on vähän arka näille saksille. Näette varmaan, siinä on tämmönen patti. Nää kannattaa joskus leikata pois, mutta jos on pieni, niin se kannattaa harjata, jos se lähtee helposti. Se on sellaista. Nyt se siinä vähän heiluttaa susuaan, eli häntää. Tämmönen susu oli semmonen juttu, mikä oli täällä mummulla joskus semmonen, mitä pyyhtiin pölyä, mä sanoin pienestä sillä tavalla, niin siitä on tullut kissallekin häntä. Se on samalla nimellä, kun se näyttää tuommoiselta. Mitä Maisa? Mököttää. Nyt annetaan sille herkkunapuja. Haluatko? Mitä Maisa? Unohdettu kuulijaan.